Mä oon vetänyt kuulemma kokaiinia ton nimestä. Jutteliko sä nyt sitä niinku liian vaan kovaa ääneen? No, yleensä mä juttelen ihan kyllä ajatuksissani, koska Jeesus tulee meidän kaikki ajatukset. Voitko niinku... Voitko sä mulle kertoa vähän jotain, mitä sä oot niinku jutellut? Jaa, no voisinhan mä... Näistä, että mulle tuli yksi semmonen juttu mieleen. Kerran kun mä olin koulumatkalla kävelemässä ja sitten mä huomasin, että mä olin unohtanut mun repun kotiin. Sitten mulle tuli hätä vähän siitä. Trallalala, yksi, kaksi, hyppy, yksi, kaksi, hyppy. Voi vitsi! Mä unohdin nyt mun repun kotio! Mitä ihmettä mä nyt teen? En mä ole koulussa ilman mun kirjoja. Jeesus! Pystytkö sä auttamaan mua nyt? Ei, mutta musta toi oli... Mitä minä oikein sanon opettajalle? Hän opetteli, jäi kotiin. Niin. No, oletko sinä sitten aivan varmasti minun kanssani koko ajan? Olen aivan varmasti. Jeesus, tykkäätkö sinä minusta? Minä rakastan sinua.